No niin, se olisi taas hyppytunti. Tervepä te taas teille kaikille. Tervepä terve. Joo, ja tosiaan tämän päivän aiheena meillä olisikin tällaiset luonnon hyppyeväät, koska 27. päivä nyt on tätä 10. Niin, tänään vietetään sellaista älä osta mitään päivää. Niin me nyt vähän kokkaan, että mitä voi syödä hyppytunnilla. Kun on tällainen päivä, että ei saa mitään ostaa. Ja toiseksi, aina ei välttämättä osta rahaa niin paljon, niin sitten täytyy vähän niinku improvisoida, eli itse hankkia ne eväät. Ei hyppytunnista kyllä selviä ilman evästä, että... Totta, mutta eikö sitä pidemmittä puhetta aleta testaamaan näitä meidän eväitä? Eli ensimmäinen tuote on tämmönen lumipaukku. Kyllä. Otahan siitä. Otetaan sitä testiksi lunta. Aika kylmä ja maudonta. Totta, mutta auttaa itselläni ainakaan pahimpaan hätään. Joo. Kyllä. Toisena sitten on tällaisia jotain varpuja löytyy tuolta metsästä. Puolukan ja mustien varpuja. Otan siitä ihan kunnon nippun. Me ollaan siitä. Sitten mä tästä avitan. Totta. Maistuu vähän metsälle. Totta. Ihan hyvä luonnon aromi tulee ekaan suuhun. Tää ei saa oikein pureskella. Hieman kuiva, mutta varsin maukas. Nyt alkaa vähän jotain outoa makua. Totta. Ei tätä voi nielasta. Ei niin. Tuppaa. Totta. Ne olivat semmoisia, pistetään sen tonne syrjään. En suosittele kyllä näitä. En itsekään, lumi oli parempi. No, saapa nähdä mitä sitten tämä kolmas tuotteemme. Tämmönen puun kaarna. Kyllä. Elikkäs vielä kolmantena testissä puun kaarna. Maistuu aika puiselle. Totta. Hampas ei oikein tehoa tähänkään. Ei. Huomaa, että ei ole tarkoitettu syötäväksi. Ainakin hyvä niin kuiva maku on. Ei tätäkään voi syödä kyllä. Totta. Otetaanpa vielä vähän tuota lunta, kun se oli totta paras näistä kaikista. Niin suosittelen kyllä tätä lunta syömään. Eikä siinä. Muistakaa tosiaan, meillä on Instagrami, niin muistakaahan sielläkin käydä seurailemassa. Sinne tulee aina kuvia meidän koulupäivästä. Niin tosiaan, seuratkaapa siellä. Ja jos et ole vielä tilannut meidän kanavaa, sen saa tilata. Kaikki tilaajat on meille tärkeitä ja me arvostetaan sitä, että te tilaatte ja katsotte näitä meidän videoita. Ja kommentoikaa toki, niitä on kiva lukea niitä kommentteja. Kyllä, ja muuten kommentteihin voitte laittaa videoehdotuksia kans, jos tulee jotakin mieleen. Kyllä. Eikä siinä. Eikä siinä, se on tämän päivän asia taas tässä. Ja se on moro. Se on moro.